But tripping off me before I even knew her name. La la la, you felt like ooh la la la, yeah, no. Sapphire and moonlight, we danced for hours in the same tequila sunrise. Her body fit right in my hands, la la la. Työn parkkihallissa väärin sijoitettuun tolppaan. Matti mietti koiransa rekkua, joka oli takapenkillä onneksi selvinnyt säikähdyksellä. Mutta myös bonuksiaan, jotka menettäisi typerän tolpan takia. Kunnes muisti, että oli ottanut autovakuutuksen IFistä, jossa bonukset eivät aina laske yhdestä tällistä. Ole kuin Matti ja laske hinta vakuutukselle osoitteessa if.fi/auto. Kaikki järjestyy. Usko pois. Aloitetaan vaatteista. Ne kannattaa laittaa päälle tai kaappiin. Kaapin järjestämisessä auttaa vaatekaapin suunnittelupalvelumme, joka on nyt täysin maksuton. IKEA. Ihanaa olla kotona.
Sometimes